Hei, kuinka voit? Tule, seuraa savun tuoksua. Istu alas, hengitä. Kun muu maailma huutaa, niin henki kuiskaa. Hei vaan kaikille. Tervetuloa Noidan kodalle. Ja tänään tehdään vähän uudenlainen tulkinta nimeltä Kohtalon risti. Kerron siitä tarkemmin aina jokaisen tulkinnan alussa, että mikä siinä on ideana, mutta kysymys kuuluu, mitä on tulossa Kohtalon risti. Ja kaikki tulkinnat teen tänään punaisen pöllön Lenormand-korteilla. Eli nyt on valitse esine. Ensimmäistä pakkaa vartioi noidanhattu kissa. Ja toisen tulkinnan portinvartijana on pieni kilinäkello. Ja kolmas tulkinta löytyy pienen padan noidan kattilan takaa. 3 tulkintaa ja valitsepa näistä esineistä nyt sitten se, minkä takaa voisi löytyä sulle jotain viestiä. Ja sitten me lähdetään hommiin. Hei vaan, ryhmä 1. Kaikki, jotka valitsitte tämän noidanhattuisen kissan. Tervetuloa teidän tulkinnan pariin. Kohtalon risti. Mitä on tulossa? Punaisen pöllön pakalla mennään ja mulla on sekoitettuna kortit. Lähdetään latomaan teidän kohtalon ristiä. Mä joudun vähän laittamaan näitä päällekkäin tähän, että mä saan tämän mahtumaan näkyviin. Sitten vielä 4. Toi vois mennä. Okei. Noin. Sen pitäisi näkyä. Kohtalon risti, eli meidän pääristi on tämä 5 kortin vaakarivi ja 5 kortin pystyrivi. Ja idea kohtalon ristissä on se, että ristin yläosa kertoo meille sen asian tapahtuman, mikä on tulossa, mille me ei mahdeta mitään. Se on mitä se on ja se tulee. Ristin alaosa sitten taas kertoo meille sen, mitä me voidaan tehdä, mihin me voidaan vaikuttaa tässä tilanteessa. Vanha viisaus rohkeudesta muuttaa ne asiat, mitä voi muuttaa, ja hyväksyä ne asiat, mitä ei voi muuttaa. Ja sitten vielä viisaus, jolla erottaa nämä asiat toisistaan. Se on mun kohtalon ristin pääidea. Meiltä vapautuu
hirvittävä määrä energiaa, kun me lakataan vastustamasta sitä, mikä on tai mikä tulee. Ja voidaan keskittää se vapautunut energia siihen, mitä me voidaan tehdä, mihin me voidaan vaikuttaa tässä tilanteessa. Tämä on kohtalon risti. Idea. Siirrän vähän. Täällä on siis viikatteen kortti. Meillä on sormuksen kortti ja sydämen kortti keskimmäisenä. Eli rakkaudesta me puhutaan aivan ehdottomasti, parisuhteesta. Ne, jotka ovat mun tulkintoja katsoneet aikaisemmin, tietävätkin, että täällä on aika vakituinen yhdistelmä. Meillä on viikate ja sormus, mikä merkitsee suhteen katkeamista. Viikate ja sydän puhuu sydän suruista, jotain vahingoittavaa rakkaudessa. Mutta ihan selkeä homma tämä ei vielä ole. Eli kukkien kortilla lähdetään liikenteeseen ja kuka tässä kohtaa kertoo uudelleenarvioinnista. Eli uudelleen arvioidaan parisuhteen tilannetta. Sitten meillä on täällä risteyksen kortti, teidän kortti, eli ratkaisun paikka. Lähdetäänkö eri teille vai pysytäänkö tällä polulla tässä suhteessa vielä? Ylimmäisenä meillä on ankkurin kortti, mikä kertoo nimenomaan pysyvyydestä, vakaudesta, varmuudesta. Sitten meillä on arkun kortti, lopetukset, irtipäästöt, myös sellaiset suljetut, ehkä paussitilanteet, joku tilanne on vähän hold on tilassa. Ankkurin kortin kanssa voisi kertoa, että vähän tulee semmoista venekeikkua. Ei ole ihan vakaa tilanne ja rakkauteen liittyen. Mä aloitan nyt tästä yläosasta, eli siitä mikä on tulossa. Tää nyt mentiin jo, eli uudelleenarviointia, parisuhteen tilan, jäädä vai lähteä eri teille. Täällä on vahva viesti, jollain on salaisuus. Joku on sulkenut tiedon toiselta ihmiseltä. En osaa nyt sanoa kumpi suhteen osapuoli. Voit olla sinä itse tai toinen osapuoli. Täällä on salaisuus. Sydän on suljettuna. Täällä on pidetty kannen alla jotain, mutta nyt se tulee julki. Ja tälle ei nyt mahda mitään. Viikate avaa niin kirjan kuin arkun salaisuuksien rasialaatikko, boksi, kammio avautuu. Ja se tuo pilvien kortti, epävarmuutta. Tosiaan, niin kuin sanoin, niin vene kyllä keikkuu täällä. Tulee kuoppanen tie. Huolia, epäselvyyksiä, murheita, epävarmuutta, epäselkeyttä. Pilvet peittää taivaan suhteeseen liittyen. Joku tieto, mikä keikuttaa täällä venettä kyllä.
tosi voimakkaasti ja tätä sä et voi estää. Se tulee julki. Voi olla satuttavaa, sydänsuru. Salaisuus tulee julki, hyvin merkittävä tieto. Karhun kortti täällä, merkittävä tieto. Tulee julki. No, ja tässä on muutenkin siis tämmöinen teema. Voi olla jopa, että tämä suhde on katkolla. Tässä on niin kuin lyöty välit poikki, ainakin hetkellisesti jo. Kun tulee semmoinen vaikutelma, että ei oltaisi ehkä puheväleissäkään tässä kohtaa, kun tämä on tullut julki. Koska sitten kehotus, mitä sä voit tehdä, on avata keskustelu. Meillä on lintujen kortti täällä, mikä on kommunikaation kortti. Ja vuoren kortti viikatteen ja sen välissä. Eli nyt pitäisi avata keskustelu. Poistaa esteet, poistaa tämä seinä. Este tästä välistä. Eli se, mitä voit tässä tilanteessa tehdä, on avata keskustelu. Suhteeseen liittyvä, hyvin merkittävä, hyvin tärkeä keskustelu. Tähtien kortti. Täällä viimeisenä. Eli sun toiveet. Sydämen toiveet. Pitäisi tuoda julki. Se on se, mitä sä voit tehdä. Tähdet kertoo myös toipumisesta, parantumisesta. Keskustelu auttaa, parantaa, jos sulla on joku ehkä ulkopuolinenkin, jolle voit puhua, niin se olisi hyödyllistä. Mutta semmoinen salailun ja sydämen sulkemisen ja että asiat pidetään niin kuin piilossa ja niin se pitäisi nyt niin kuin saada auki. Eli tämä keskustelu varmaan, tämä uudelleenarviointi tästä varmuudesta, vakaudesta, pysytäänkö tässä vai lähdetäänkö eri teille, niin se pitäisi niin kuin avata, tuoda näkyviin. Keskusteluyhteys auki, merkittävä keskustelu suhteeseen liittyen on se, mitä voit tehdä. Et suhteen päättämisestä vai jäämisestä. Mutta ne sydämen asiat, ne mitä siellä on kipeätä ja mikä on salattua, mikä on epävarmaa, mikä on pidetty piilossa ja rajattu, niin pitäisi aukaista keskustelu. Tämä on se vahvin viesti. Että joku salaisuus tulee julki, mikä keikuttaa venettä ja aiheuttaa. Tai sitten on jo tullut ja nyt katsotaan vaan, että mitä tehdä tässä. Mutta se salailun ja semmoisen niin kuin hautomisen niin neuvo on kyllä avata keskustelu, raivaa esteet.
keskustelun tieltä. Merkittävä keskustelu. Näistä asioista. Joo. Minäpä luulen noidanhattukissaryhmää, että tämä kohtalon risti on teille nyt tulkittu ja kiitän katselusta taas kerran. Kiitos kaikille ja pitäkääpä oikein hyvää huolta itsestänne. Hei vaan kaikki. Tulkinnan 2, tämän pienen kilikellon valinneet. Tervetuloa. Kohtalon risti. Mitä on tulossa? Tulkinnan pariin. Punaisen pöllön Lenormand-kortella mennään. Pakka on sekoitettu ja kohtalon ristiä. Lähdetään keskeltä. Okei. Latomaan. Joudun pikkusen pistämään näitä päällekkäin. No niin. Okei. Näkyy jollain tavalla ja sit vielä 4 korttia. Tänne. Okei. Siinä on nyt meidän kohtalon risti. Täällä on siis miehen henkilökortti tuolla ylhäällä. Toivottavasti näkyy. Ehkä pikkusen noin. Nyt näkyy niin hyvin kuin on mahdollista. Ja kohtalon ristissä idea on, meillä on tämä 5 kortin vaakarivi ja 5 kortin pystyrivi, mitkä muodostavat sen varsinaisen ristin. Yläpuoli edustaa nyt sitä kohtaloa. Se kertoo asian, tilanteen, tapahtuman, mikä on tulossa ja mille me ei mahdeta mitään. Se on kohtalon oikku tai kohtalokas tapahtuma, mikä tulee. Se on mitä se on. Ristin alapuoli sen sijaan sitten kertoo meille sen, mitä me voidaan tehdä ja mihin meidän tulisi keskittyä. Se, että me lakataan vastustamasta jonkin asian tai tapahtuman tulemista ja olemista, vapauttaa hirvittävän määrän energiaa, jonka voi sitten taas keskittää siihen, että okei, toi on mitä on, mutta mitä mä voin tehdä tässä tilanteessa. Ikiaikainen sanonta tästä viisaudesta. Rohkeudesta muuttaa ne asiat, mitä voi muuttaa. Hyväksyä ne asiat, mitä ei voi muuttaa. Ja sitten se viisaus vielä erottaa nämä asiat toisistaan. Tämä on mun kohtalon ristin keskeinen ajatus. Eli mitä tulee
on tullakseen ja mitä me voidaan muuttaa, mihin me voidaan vaikuttaa. Näiden erottaminen. Joo. Keskirivi. Tässä on melkoiset energiat nyt. Meillä on keskellä aurinko, pakan paras kortti, elämän energian, valon, positiivisen merkkinä. Meillä on risti ja tähdet. Jotain erittäin kohtalonomaista johdatusta. Tämä on todella tarkoitus tapahtua. Tässä on vahva todella kohtalollisuuden teema, johdatuksen teema, sielun sopimusten teema. Eikä sen enempää ja vähempää. Meillä on täällä sydän ja koira eli rakkauskumppani. Kumppanuuteen mennään, parisuhteeseen. Tähtiin kirjoitettu juttu ja se tulee nyt energialla ja voimalla tässä läpi. Ylärivin ensimmäisenä miehen henkilökortti, mikä myös taas vie parisuhdeteemaan, ihmissuhdeteemaan. Onnenapila, 4 apila, voimakkaasti positiivinen, onnekkuuden, onnellisten sattumien, tapahtumien kortti ja aurinkopakan positiivisin kortti. Tässä on kyllä todella melkoiset energiat tähän asti. Meillä on ankkuri ja tiet, eli pysyvyydestä ja ratkaisusta, valinnasta. Myös risti kertoo valinnasta. Jotain ratkaisua tehdään. Lähdetään tänne yläpuolelle ensin. Meillä on täällä toiveiden täyttymys naisella. Täällä on naisen henkilökortti. Mies ja nainen tässä lähekkäin kertoo parisuhteesta. Myöskin. Sitten meillä on tämä onnekkuuden kortti, kyllä-kortti. Täällä. Eli naisen toiveiden täyttymys kyllä. Täällä olisi niin kuin näkyvissä. Tätä et voi estää. Joo. Sitten meillä on käärme ja sydän. Kyllä, myös seksuaalista vetovoimaa. Kundaliini-energia, seksuaalienergia. Myös aurinko on energiapläjäys, eli energiat lähtee todella nousuun. Ihan uudella tapaa. Täällä on lapsen kortti tuolla. Ja rakastutaan. Tämä tulee olemaan kova kohtalosi. No joo. Mutta sitten me mennään alariviin. Tähän et voi vaikuttaa. Tämä henkilö tulee sun tielle. Toiveet, uusi alku, joka tuo ankkurin myötä varmuuden, vakauden, turvallisuuden, pysyvyyden. Rakkaus,
vuori, hyvin pysyvä, hyvin vakaa, liikkumaton. Kertoo myös pitkästä ajasta. Jäädään tälle tielle. Ankkurit lasketaan maahan ja risteysvalinta. Lähdetäänkö eri teille vai pysytäänkö tässä, niin ankkuri kertoo, että tähän jäädään. Pysyvä valinta. Että vautsi vau. Melkoista meininkiä tiedossa joillekuille. Toinen vaihtoehto. Mä en voi tätä ohittaa. Käärmeen kortti. Ihmissuhdetulkinnassa se on aina vähän tricky one. Tässä on kyllä niin valtavan positiiviset energialataukset. Meillä on aurinko, meillä on tähdet, meillä on onnenapilat, meillä on sydämet, meillä on kohtalo ja kumppanuus. Mutta joillekin tämän voipi lukea myös niin, että onnenapilat kertoo myös semmosesta vähän riskinottajatyypistä, vähän pelurista, joka ottaa rakkauden ja ihmissuhteet aika kevyesti. Ne on hänelle vähän semmoista peliä. Se on tässä miehen kortin alla. Ja käärmeen kortti on petollisuuden, valheiden, salaisuuksien, jopa suhteen kolmannen osapuolen merkki. Kertoo toisesta naisesta. Joillekin valitettavasti tämä voi tarkoittaa myös sitä, että tässä on jotain meneillään sun selkäsi takana, niin kuin näet. Tämä tapahtuu täällä pimennossa ja salaisuudessa. No aurinko sen sitten tuo totta kai nähtäväksi jossain kohtaa, että mikä on pelin henki. Ja silloin tämä petos rakastumisen, silloin vuori tulkitaan negatiivisessa merkityksessään käärmeen kanssa niin esteeksi. Eli silloin se varmaan tämä rakastuminen sit niin kun saa aika kylmää kyytiä. Otetaan etäisyyttä. Ainakin. Rakkauden esteet silloin vakiintuu. Ja päädytään ehkä lähtemään kuitenkin eri teille. Tai silloin se, mitä sä voit tehdä, on miettiä se oman sydämes varmuus, mitä sä haluat, mitä sä tarvit. Vedät rajat tälle toiminnalle täällä ja lähdet ihan omalle polullesi. Mietit minkälaista polkua ja minkälaista uutta alkua, mitkä on ne sinun toiveet. Tämä on toinen mahdollinen tulkinta, enkä mä voi sitä jättää tässä myöskään nyt kertomatta. Kolmas vaihtoehto itse asiassa. Onpas vielä kolmaskin vaihtoehto. Voihan tämä olla tämmönen
kolmenkimppajuttu, jossa kaikki osapuolet ovat vapaasta tahdosta mukanaan. Vapaasta tahdostaan mukana. Sekin on mahdollista. Silloin täällä on 2 naista ja 1 mies. Joo. Siinäpä vaihtoehdot. Todennäköisin vaihtoehto on se, minkä mä ensimmäisenä sanoin. Tässä on niin äärimmäisen positiiviset ja kohtalonomaiset energiat, että todennäköisesti kyllä käärme on vain tämän seksuaalienergian uudenlaisen tämmöisen vetovoiman synty. Ja ihan kaiken kaikkiaan näin tämän täytyy mennä. Täällä on hyvin kohtalonomainen johdatus tässä. Okei, kilikelloryhmä. Tässä oli teidän kohtalon risti. Kiitos taas kerran kaikille katselusta ja pitäkääpä huoli itsestänne. Hei vaan kaikki kasan 3, tämän pienen padan noidan kattilan valinneet. Tervetuloa kohtalon risti, mitä on tulossa tulkinnan pariin. Ladotaanpas ensimmäisenä. Korttipakka on sekoitettu ja ladotaan meidän tämänkertainen kohtalon risti. Mä joudun pikkusen laittamaan näitä tässä päällekkäin, että mä saan tämän mahtumaan kuvaan. Okei, siellä oli kirja. Sitten vielä 4 korttia tänne. Okei. Ennen kuin lähdetään tulkintaan, niin kerron mikä on kohtalon risti. Meillä on 5 kortin vaakarivi ja 5 kortin pystyrivi, mitkä muodostavat tämän varsinaisen ristin. Ja ristin yläpuolinen osa kertoo nyt sen, mikä asia, mikä tilanne, mikä tapahtuma on tulossa, mille me ei mahdeta mitään. Se on mitä se on. Se tulee, se on nyt vaan tullakseen. Ristin alaosa sitten taas kertoo sen, mihin me voidaan vaikuttaa, mitä me voidaan tehdä, mitä meidän ehkä olisi hyvä tehdä tässä tilanteessa. Ikiaikainen viisaus, rohkeutta muuttaa se, mitä voi muuttaa, hyväksyä se, mitä ei voi muuttaa. Ja vielä se viisaus erottaa nämä asiat toisistaan. Siinä on mun kohtalon ristin ajatus. Kun me lakataan vastustamasta sitä, mikä on, mikä tulee, ja me hyväksytään se, niin meiltä vapautuu hirvittävän paljon energiaa, vastustuksen energiaa,
Ja me voidaan käyttää se energia siihen, mitä me voidaan tehdä. Mitkä on ne asiat, mihin me voidaan vaikuttaa. Tässä on mun pääajatukseni kohtalon riististä. Ja sitten me voidaan lähteä varsinaiseen tulkintaan. Meillä on lintujen kortti, tornin kortti, kirjeen kortti, aurinko ja haikarat. Tässä on hyvin selkeä viesti. Jollain on vähän ahdistusta, hermostusta. Jostain asiasta pitäisi puhua. Menneisyyden tieto tulee näkyviin, tulee ilmi, tulee päivänvaloon. Aurinko tuo asioita valoon ja julki. Tämmöinen alue elämässä energisoituu. Joku menneisyydestä tuleva tieto. Ja se tuo sitten mukanaan muutoksen. Haikarat puhuu myös helpotuksesta. Eli ahdistuksen, murehtimisen, hermostuneisuuden helpotus, mutta myös muutos. Asioita lähtee liikkeelle, näkökulmat muuttuu. Ja pystyrivi alkaa sydämen kortilla, eli rakkaussuhteella. Sitten meillä on ruoska, konfliktin kortti, riidan kortti, liittyen tähän menneisyyden tietoon. Joku menneisyydessä tapahtunut asia aiheuttaa epäluottamusta, kalvavaa tunnetta joko suhteessa tai itsellä. Joku kalvaa, joku menneisyydestä pitkältä aikaa. Ja konfliktihan tästä seuraa. Siitä ei nyt, se tulee nyt kohdattavaksi. Ruoska puhuu myös siitä. Asiat tulee kohdattavaksi. Sitten meillä on kuun kortti ja auringon kortti. Perinteinen parisuhde. Täällä on feminiini ja maskuliini. Eli parisuhdekonfliktista joku menneisyydestä kalvaa, aiheuttaa konfliktin miehen ja naisen välille. Sitä ei nyt voi enää estää. Semmonen on tulossa. Se, mitä voi tehdä, on täällä alhaalla. Täällä on käärmeen kortti, tämän tornin alapuolella meillä on kirjan kortti, eli joku salaisuus, joku vaiettu asia, ehkä valhe, voi olla ihan suoraan petoskin menneisyydessä. Joku ikävämpi juttu, mikä on pidetty salassa. Mut nyt täytyisi aukaista. Käärme kertoo myös siitä, että nyt on aika nähdä asiat niin kuin ne oikeasti on. Käärmeellä on näkökyky.
nähdä salaisuuksien taakse. Tuo julki oma tietosi. Kukkien kortti täällä kertoo positiivisesta lopputuloksesta. Joo, se on myös anteeksi annon uudelleenarvioinnin kortti. Eli nyt tämä satuttava salaisuus, niin esille tuominen, avoin keskustelu. Avaimen kortti. Täällä viimeisenä korttina lupaa kyllä ratkaisun. No, tässä on tosiaan korostettuna tämä tiedon julkituominen, tiedon avaaminen. Sekä käärme että avain puhuu myös älykkyydestä, diplomatiasta. Miten tätä asiaa pitäisi niin kuin lähestyä. Pitkäaikaista salailua, mutta aurinko kehottaa tuomaan asiat arvioitavaksi ja ehkä esittää anteeksi pyyntö. Mutta tiedon avoin keskustelu, diplomaattinen keskustelu, haikara tosiaan lupaa sen muutoksen, lupaa sen helpotuksen. Samoin kukat ja avain. Mutta tosiasiat on kohdattava. Asiat täytyy itse nähdä sellaisina niin kuin ne on ja ne täytyy myös tuoda näkyviin keskustelun kautta, tiedon välityksen kautta. Se, mistä on vaiettu, niin tuodaan näkyviin. Joo, konflikti seuraa ja epäluottamusta, mutta alarivi lupailee kyllä ihan positiivista lopputulosta, mutta avoimuus, rehellisyys, asioista puhuminen niiden oikeilla nimillä on tässä avaimet muutokseen ja helpotukseen. Hyvin positiivisia kortteja on täällä kyllä näkyvillä. Että eipä muuta kuin rohkeasti vain totuutta kohti. Kirpasee kyllä joo, mutta helpottaa asioita ja todennäköisesti päätyy vielä pelastamaan tämän suhteen. Näin uskaltaisin kyllä sanoa. Okei, ryhmä 3, pikkupataryhmä. Luulenpa, että tämä kohtalon risti on nyt tulkittu ja kiitän kaikkia katselusta ja
pitäkääpä oikein hyvää huolta itsestänne.